Mitäs sitten, niinku, sit mä oon kuullut myös jotain sellaista, voit sitten kertoa, että kuinka paljon se on totta Joo. tai ei, niin sitten oliko se Mannerheimin aikaa, niin kun otettiin lapsia romaniperheiltä ja niitä sijoitettiin suomalaisiin kantaväestöperheisiin, jotta niin kun se kieli kuolisi pois tai se kulttuuri kuolisi pois. Et yritettiin jotenkin mä en osaa sanoa sitä sanaa, mutta sille yritettiin niin kun yhdistää kansaa, että oltaisiin niin kun yhdenmuotoisia, yhdennäköisiä ja niin edelleen. Osaatko sanoa yhtään siitä jotain? Joo, osittain toi on totta. Ja sittenhän tapahtui just niin kuin siihen just siinä kiertolaisaikaan, siihen 70-80 tai sanotaan näin, että 40-70-luvun aikana tuota tapahtui tosi paljon, että ehkä niin kuin lastensuojelulla ja niin kuin eri tämmöisten alueiden niin kuin tämmöisillä johtajilla ja johtohahmolla oli semmoinen illuusio, että halutaan niin sanotusti kuolettaa se romanius. Ja just se niin kuin yritettiin ottaa romaneita ja valtaväestön, että yritettiin niin mahdollisimman paljon sitä niin kuin yritettiin niin sanotusti tukahduttaa se romanius, eli kaikki se, niin kuin, kun on romaani, niin sulle sisältyy automaattisesti jotain tiettyjä luonteen piirteitä, ominaisuuksia, se veren perimä, että sitä yritettiin periaatteessa niin kuin poistaa. Ja tämä on semmoinen aihe, mikä saa mut omalla tapaa tosi vihaiseksi, koska mulle tulee toinen maailmansota mieleen. Ja mä oon itse käynyt niin kuin siellä Auschwitzissa ja Auschwitz-Birkenaussa, ja mä oon tosi paljon itse ottanut tietoa siitä, että se tapahtuma, mistä mä puhuin aikaisemmin, on ollut siellä Puolassa, Krakovassa, niin sen tapahtuman, niin kuin, se Dickhenna-Pister on niin kuin romanikieltä kansainvälistä, ja se tarkoittaa katsoja ja unohda. Ja sen tapahtuma, sen viikon siihen toisen maailmansodan aikana tapahtuvan romaaniholokaustin, mistä ei puhuta niin paljon kuin vaikka siitä, mitä juutalaiset joutuivat kokemaan siellä. Mutta romanit tässä ihan samanlaista, ja kaikki, mitä siellä on siellä keskusteilla ollut silloin, ne on kokenut ihan samanlaista, siinä ei ollut väliä, oletko se ollut juutalainen, venäläinen, kehitysvammainen tai romani, niin se on ollut kaikille sama. Jotenkin sielläkin, kun niin kuin, että Hitlerin tarkoituksena, menepä tämä nyt raskaaksi tämä puheenaihe Ei, ei, juutalaisista. mutta on mun mielestä tosi tärkeä. Mutta se, niin kuin, että se tulee heti niin kuin mun ajatusmaailmaan ja mun mielessä, niin kuin, että Hitlerilläkin oli se tarkoitusperä, että Hitler yritti niin sanotusti tukahduttaa sen romaniuden ja niin kuin sen veren perimän, kaiken sen niin kuin, niin luonteen piirteen ja luonteen ominaisuudet, kaikki se kulttuuri, tapa, kieli. Ja sitten se, niin kuin, että siellähän tehtiin ihan romaneille testejä ja niin sanotusti Hitlerin niin kuin Halusi vaali puhdistaa ja kansan niin saada sanotusti tietynlaiseksi. kyllä. Tätä juuri, niin Marjanpäivä. kuin, että Hitlerille niin kyllä, ja Hitlerille niin kuin lottovoitto oli se, että jos hän sai romani kaksoset, yritti niin kuin monille niin kuin kaksosillekin niin kuin vaihtaa silmien väriä vaalean, siniseksi tai vihreäksi tai tälleen, niin kuin, että hän yritti niin kuin ruskeita silmiä saada pois ja samaa niin kuin hiusten pigmenttejä ja kaikki tämmöinen, niin jotain järkyttävää. Niin, ja siis toi on ihan totta, mä oon samaa mieltä, että holokausti oli huono asia. Tässä ei ole ehkä pointtina sanoa silleen, että miksi vaan puhutaan juutalaisten holokaustista, vaan se pointti, että siellä oli muitakin vähemmistöjä, siellä oli muitakin kommunisteja, ihmiset, jotka ajatteli eri tavalla, jotka näytti eri tavalla, ja romaniväestö on ennen no myös periaatteessa juutalaiset kanssa, että niitä on vainottu, mutta romaneita on vainottu niin kuin systemaattisesti niin kuin throughout the world, kaikkialla niin kuin maailmassa. Ja Totta. sitten jotenkin, että ollaan hyväksytty, että joo, romaneita syrjitään, so what? Tai silleen, niin kuin sitä ei tuoda samalla tavalla esiin, että samalla tavalla kuin ne on ollut kaasukammiossa juutalaiset, mikä on tosi niin kuin hirveetä, niin siellä on ollut myös muita vähemmistöjä. Yksi niistä Kyllä. isoista vähemmistöistä on ollut romanitaustaiset henkilöt, ja mun mielestä tosta pitäisi puhua enemmän, ja se on hyvä, että toi tuli niin kuin sanottuun tässä, että niin kuin, ihan sama minkä tahansa syrjintä, että se syrjintä pitäisi niin kuin vähentää. Se ei ole kellekään niin kuin eduksi, koska me ollaan kaikki kuitenkin vähän erilaisia niin kuin jossain määrin. On, vaikka olisi joku suomalainen, ja sitten on semmoinen suomalainen, joka ei tee niitä samoja asioita, mitä kaikki muut suomalaiset tekee, ja sitten sekin voi joutua niin kuin syrjinnän kohteeksi.
Ja sitten ylipäätänsä aiheuttaa tuollaista niinku stressiä, että voin vaan kuvitella niinku perheen isänä, jos joutuu miettimään sitä, että milloin mut tapetaan tai mun perheet yritetään vahingoittaa, niin sehän tietenkin niinku sun aivot kasvaa tietyn stressin alaisuutena. Ja sitten mitä ihmiset tekee, kun niinku krooninen stressi tulee jatkuvasti, niin ihmiset tekee huonoja päätöksiä. Saattaa juoda vaikka alkoholia, että saada niinku olonsa rennommaksi, koska silloin kun on selvinpäin, niin kaikki aistit toimii ja sitten pitää niinku olla koko ajan vaan aistien varoilla. Ja sitten kun alkoholi tulee siihen, niinku, siihen equation tuohon niinku yhtälöön mukaan, niin sitten alkaa tulla huonoja päätöksiä ja sitten se jatkuva niinku alkoholin riippuvuus, ja niinku, mikä tulee siihen, niinku, ja epävakaus. Noihän on ollut varmaan niitä niinku isompia syitä, miksi niinku romaaniyhteisö on voinut tosi huonosti. Ympäri maailmaa, mutta etenkin niin kuin Suomessa, sanoisit sä, tai onko tuossa jotain, mitä haluat lisää tai kyseenalaistaa tai niin kuin tuoda esiin? Kyllä se niin kuin on niin kuin totta, että just semmoinen niin kuin alituneet niin kuin stressi ja niin kuin semmoiset niin kuin huonot valinnat, just, että silloin kun ihmisellä on semmoinen alituneen stressi, niin sehän periaatteessa niin kuin syö sitä meidän niin kuin sitä inhimillistä olemusta ja kaikkea sitä, mutta sitten taas niin kuin se, että siihen aikaan, kun Hitler on niin sanotusti, niin palaten tuohon Auschwitziin ja tuohon niin holokaustiin, niin kun Mannerheim on ollut niin kuin presidenttinä, niin Hitlerihän on niin kuin yrittänyt ostaa romaneita, mutta kun romanimiehet on sillä hetkellä ollut siellä eturintamalla taistelemassa Suomen puolesta, ja ne on ollut niin kuin yhtiä parhaimpia niin, kuin, niin sanotusti sotamiehiä, niin sitten on sanottu, että ei niistä luovutakaan. Ja sittenhän Suomesta vitsi, mikä politiikka. Tuossa niinku politiikka syvimmillään ja pahimmillaan. Todellakin. Et silloin... Mä voisin antaa sulle, mutta kun ne on ihan hyviä sotilaita, että mä saatan pitää. Mä tarvin niin vielä 5 vuodeksi, saat sen jälkeen, jos niistä ei enää hyötyy. Toi on niinku... Kyllä. Onneksi maailma on muuttunut vähän paremmaksi tietyissä asioissa oikeasti. Kyllä. Mun näköiset ihmiset ei kyllä asuisi täällä, jos niinku Hitler ja sen samankaltaiset ihmiset niinku niinku olisi vieläkin vallassa. Onneksi niinku maailma on mennyt siihen suuntaan, että näistä puhutaan ja yritetään jotenkin niinku tukea ja ottaa kiinni sitä niinku matkaa, mitä on niinku laiminlyöty tai tultu.